Terve. Herran siunaus rikkaaksi tekee. Semmoinen aihe, se liittyy tähän mistä äsken oli puhetta. Tuosta siinä laulussa ainakin, joka oli tuossa aikaisemmin, oli tästä hiomisesta, että kyllä siinä on vaivaa, kun meitä hiotaan ja jalostetaan ja puhdistetaan ja tämmöistä. Niin tämmöisestä nyt tänään on vähän puhe. Onko meillä varaa? Se on semmoinen tekstin katkelma Luukas 13, jossa Jeesus puhuu aikaisemmin ahtaasta ovesta. Ja sitten 14. luvussa on toi opetuslapseuden hinta. Niin otan toi ensin toi ahdas ovi. Se on 13. luvussa. Jeesus vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja opetti matkalla kohti Jerusalemia. Joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Mutta hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, minä sanon teille, yrittävät päästä sisälle, mutta eivät voi. Ja sitten tämä opetuslapseuden hintakatkelma on 14. luvussa jakeesta 25 eteenpäin. Mä luen sen. Jeesuksen mukana kulki suuri joukko ihmisiä. Hän kääntyi ja sanoi, jos joku tulee minun luokseni eikä vihaa isänsä ja äitiään, vaimoaan ja lapsiaan, veljiään, sisariaan, jopa omaa elämäänsä, hän ei voi olla minun opetuslapseni. Ja joka ei kanna ristiään ja seuraa minua, ei voi olla minun opetuslapseni. Jos joku teistä aikoo rakentaa tornin, eikö hän ensin istuudu laskemaan kustannuksia nähdäkseen, onko hänellä varoja rakentaa se valmiiksi? Sillä jos hän laskee perustuksen, mutta ei kykene saamaan rakennusta valmiiksi, niin kaikki, jotka sen näkevät, alkavat pilkata häntä. He sanovat, tuo mies ryhtyi rakentamaan, mutta ei kyennyt saamaan valmiiksi. Tai jos kuningas lähtee taisteluun toista kuningasta vastaan, eikö hän ensin istuudu harkitsemaan, pystyykö hän 10 000 miehellä kohtaamaan sen, joka tulee häntä vastaan 20 000. Ellei hän siihen pysty, hän lähettää lähetystön kysymään rauhanehtoja, toisen ollessa vielä kaukana. Niinpä yksikään teistä ei voi olla minun opetuslapseni, ellei hän luovu kaikesta, mitä hänellä on. Eli onko varaa? Tämä on Jeesuksen sana, ja Jeesusta häiritsi sellainen asia, että on paljon haluavia, niin kuin sananlaskussa sanotaan, on hartaasti haluavia, mutta sellaisia, jotka todella haluaisi olla sanan tekijöitä, niitä on kuitenkin vähemmän. On sellaisia ihmisiä, jotka haluaa ostaa, näkevät Jumalan valtakunnan arvokkaaksi, niin kuin se kauppias, joka etsi kauniita helmiä, niin se kauppias myi vaikka kaiken, että sai sen Jumalan valtakunnan sen helmen itselleen. Tai sitten se, joka peltoon kätketyn aarteen löysi, ja siinä pellossa on se aarre, niin hän kätki sen aarteen, meni ja myi kaiken, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Niin nämä kaksi ostajaa on semmoisia, että ne ei tingi ollenkaan, maksavat sen, mitä vaaditaan, koska he tietävät sen arvokkaaksi. Mutta sitten on semmoisia henkilöitä, jotka haluaisivat kyllä ostaa, mutta eivät halua maksaa. No, Esau oli sellainen, että hän halusi päästä siunausta perimään, mutta hän ei halunnut maksaa siitä. Ja hän ei suostunut menemään itseensä eikä suostunut siihen parannuksen tekoprosessiin. Sitten hänessä nousi vaan viha veljensä Jaakobia kohtaan ja hän katsoi, että se on se syyllinen, se Jaakob. Että näin huonosti meni, että hän petti minua. Kavalasti vei siunauksen. Mutta todellinen syy on kuitenkin se, että Esau on itse huonosti asiat hoitanut, eikä ole arvostanut Jumalan asioita, ja siksi hänet hylättiin. Ja eikä auttanut, vaikka olisi itkenytkin, hän ei halunnut maksaa vaadittavaa hintaa.
Ja semmoisia kaupustelijoita, jotka, no otetaan tuo ensiksi toi onko varaa, niin otetaan tämä niin kuin kaupustelun kannalta tai tämä ostamisen kannalta. Sananlasku 20 ja 14 sanoo näin, että huonoa huonoa sanoo ostaja, pois mentyensä hän kehuskelee. Tämmöinen on kauppias. Ja sitten on olemassa semmoista Jumalan tykö tai Jumalan kanssa asioimista, joka on tämmöistä kaupustelijan asennetta, että Jumalalle sanotaan rukouksessa esimerkiksi näin. Jos et sinä, niin en minäkään. Jos sinä, niin mahdollisesti minä. Tämmöisellä asetteella, kun yrittää Jumalalta jotain voittaa, ei ikinä onnistu. Ja sitten toi rahan käyttäminen niin kuin Jumalan kanssa asioimisessa, niin se on aivan kauhistuttava. Ainakin Pietari sanoo veret seisauttavat sanat. Noita Simon luuli, että rahaa tuomalla apostoleille, antakaa minullekin se valta, että kenen päälle minä lasken käteni, niin se saa Pyhän Hengen. Niin sitten Pietari sanoo, että menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, jos luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. No sitten tämä kaupustelija-sana on sama kuin kaananilainen. Sakarian kirjan lopussa, kun kuvataan Jumalan sen Israelin tulevaisuuden niin kuin päämäärä, jossa kaikki on kunnossa, Jumala on temppelissä ja temppeli on pyhä ja kaikkien kansojen rikkaudet tuodaan sinne temppeliin, ja kaikki on niin kuin pitääkin siellä maailman aikojen lopussa. Se kuvataan Sakaran kirjan lopussa. Ja sitten siellä viimeisessä jakeessa todetaan näin. Sinä päivänä silloin ei ole yhtään kaupustelijaa Herran huoneessa. Ei ole markkinaihmisiä eikä markkinahenkeä Herran temppelissä. Ja Jeesus ei yhtään tykännyt siitä, että markkinahenki ja kaupusteluhenki tuli temppeliin, että siellä oli rahanvaihtajien pöydät ja kyyhkysten myyjät ja muut kauppiaat, että uhrieläimet sieltä ostettiin. Ja sitten siellä oli tätä voiton tavoittelua jatkuvasti. Sellaisesta ilmapiiristä Herran temppelissä Jeesus ei pitänyt yhtään. Se ei ole otollista. No, se on sitä oman voiton tavoittelua, mutta jos Jumalalta voi meinaa, haluaa jotakin voittaa, ja jos haluaa, niin kuin tässä sanottiin, kanna ristiä, seuraa minua, luovu, ei edes oma isä, äiti, vaimo, lapsi, veli, sisar, ei edes oma elämä, ei voi mennä Jeesuksen edelle. Se on aika kova vaatimus. Yksi läheissuhde tästä puuttu, se on aviomies. Siinä sanotaan, isää, äitiä, vaimoaan, lapsiaan, veljiään, sisariaan, jopa omaa elämäänsä. Eli vaimo ei voi pistää tähän, että minä palvelen Jeesusta ja heittää aviomiehen elämästään sillä tavalla toissijaiseksi. Sitä ei voi tehdä tämän mukaan. Mutta kaikki muut nämä laitetaan toiselle sijalle. Ja sitten tämä Jeesuksen vertaus tästä, että jos joku rakentaa tornin, pitää tehdä kustannukset, onko varaa rakentaa valmiiksi. Ja sitten mä teidän kanssa nyt mietitään tätä, onko varaa. Niin mietitään sitä varaa just tällä rahallisella takantilta. Mä sen jo toin. Ja sitten me mietitään sitä oikeudelliselta kannalta, onko varaa. Onko varaa käydä oikeutta Jumalan kanssa. Ja sitten mä otan siihen vielä toi sotilaallisen puolen. Onko varaa kohdata Jumalaa sotilaallisesti niin kuin toi kuningas, joka istuu miettimään, että pystyykö hän kohtaamaan toisen, joka on puolet voimakkaampi lukumääräisesti hänen joukkonsa. Sitten kannattaa miettiä. Ja sitten kannattaa miettiä ajoissa, ennen kuin ollaan taistelutilanteessa, jos
arvelee, että ei kykene. Niin tämä ostamisen, tämä kaupallinen puoli, jos tätä yritän vielä pöyhiä, se, että kehotetaan meitä ostamaan kultaa, silmävoidetta, arvokkaita asioita. Esimerkiksi Laodikean seurakunnalle Jeesus sanoo, että sinä, Laodikea, sanot itse itsestäsi, että sinä olet rikas. Mutta sinä kuitenkin olet sokea, köyhä ja alaston ja säällittävä. Ja sitten minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa, että rikastuisit. Ja valkeat vaatteet, ettei alastomuutesi näkyisi, ja silmävoidetta, että näkisit. Eli se on suoraa puhetta. Ihminen itse voi olla sitä mieltä, että minä olen rikas, jopa hengellisesti rikas. Mutta Jumala on täysin toista mieltä. Ja Smyrna, se on toinen seurakunta, se taas oli omasta mielestään köyhä ja vainottu ja ahtaalla oleva seurakunta. Ja sille Jeesus sanoo näin, minä tiedän sinun ahdistuksesi ja köyhyytesi, sinä olet kuitenkin rikas. Se on ihan päinvastoin. Eli Jumala voi sanoa rikkaaksi semmoista, joka meidän mielestä ei näytä rikkaalta. Tämä maallinen rikkaus ja Jumalan noteen varaava rikkaus ei mene yksin. Mitä on se kultaus pyhäkön esineissä? Kultaus oli niillä päällä kaikilla, niin kuin tämä Eeva on täällä muistuttanut. Pietarin, ensimmäinen Pietarin kirja 1:7, siellä on tämä näin, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa osoittautuisi paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan. Tämmöinen lause siellä on. Eli kulta, tämä ajallinen ja meidän maailmassa oleva kulta, jalostetaan sulattamalla ja puhdistamalla ja kuumassa ahjossa pitämällä, niin kuin siinä äskeisessä laulussakin puhuttiin, kuona otetaan kuumuudessa siitä pois, ja siellä sanotaan jossain vanhassa testamentissa, että Jumala istuu ja sulattaa ja saa puhtaaksi Leevin pojat. Ja sitten jos Israelin kansa osoittautuu huonoksi eikä siitä saada, niin on istutettu, on sulatettu ja sulatettu, hylkyhopeaksi heitä sanotaan, ei irtoa siitä sen kuona. Näin valittaa Israelin kansan kohdalla sitten taas Jumala. Ei, vaikka kuinka kauan sulattaa, niin ei siitä jalostu mikään, ei löydy sitä oikeaa, arvokasta sieltä, jos sitä kerran ei ole. Kaikki on kuonaa. Niin usko koetuksissa osoittautuu arvokkaaksi Jumalan silmissä. Abrahamin usko hirvittävän kovassa koetuksessa Moorian vuorella osoittautui todeksi. Ja sitten siellä muitakin ihmisiä on koeteltu, että muuten Jumala varjelisi esimerkiksi just tämä Hiskia, joka oikein hyvin turvasi Jumalaan, oikein esimerkillinen. Niin sitten Jumala halusi tietää, mitä siellä sydämen pohjalla oikeasti on, niin jättää Paapelin lähettiläiden valtaan ja katsotaan, mitä se vastaa niille. Ja sitten Jumala ikään kuin poisti enkelivartion ja nämä hyvät voimat Hiskian ympäriltä, hän joutuu yksin kohtaamaan ne. Ja sitten Hiskia sanoo jotakin tyhmää ja osoittaa tämän sydämensä tämän sellaiseksi, että hän ei ole niin kuin esimerkiksi Daavid. Eli siinä löytyy näitä asteeroja, mutta ei nyt siitä sitten. Kulta on hyvin pysyvä niin kuin varallisuuden sijoitus tässä maailmassa. Ja tämä katoava kulta, olkoon sitä vaikka kuinka paljon, niin ei se häikäise Jumalaa, että Jumala sitä arvokkaana pitäisi. Koska mikään katoava ei ole Jumalan silmissä arvokas. Jumalan silmissä on kallis sellainen asia vain, jolla on iankaikkisuus ulottuvuus. Eli jos
kysytään sitä, että mikä Jumalan mielestä on paljon. Mikään sellainen asia, joka on ajallinen ja pois joutuva, ei ole iankaikkinen. Se ei ole Jumalan silmissä mikään kallisarvoinen. Se on väliaikainen asia. Se on katoava. Mutta sellainen asia, jolla on iankaikkisuus, ulottuvuus, niin sellaiset laitetaan, Raamatussa nimitetään, ne ovat arvokkaita, kalliita. Ja tämä yksi, mistä mä jo sanoin, kallis usko. Usko on tämmöinen asia, jos meillä on usko, niin sitä sanotaan Raamatussa, se on kallis usko. Kallis usko myös Jumalan mielestä. Ja epäusko on kaiken tuhoaja. Epäusko vie kaiken, eikä anna mitään. Jumala vihaa epäuskoa, ja epäusko on just semmoinen, siis niin kuin käsittämätön, miten paljon tuhoa se voi saada aikaan. Tekee Jumalan sanan tyhjäksi. Niin semmoisia asioita, jotka nyt on Jumalan mielestä kallis, niin Kristuksen iankaikkisen liiton veri on kallis. Kristuksen uhri meidän puolestamme myös Jumalalta kysyttäessä on kallis uhraus. Se on paljon. Meidän iankaikkinen elämä ja mitä me Kristukselta saamme lahjana, se on paljon. Ja sitten se, mistä me olemme pelastuneet, se synnin seuraus, iankaikkinen ero Jumalasta, se on myös iankaikkisuusluokkaa, se on se synnin seuraus ja rangaistus, josta meidät pelastiin, se on myös suuri ja mahdottoman iso hinta, joka sen korvaukseksi piti maksaa Jeesuksen. Eli rangaistus on luokkaa iankaikkinen, elämä on luokkaa iankaikkinen, Jeesuksen veri, liiton veri, iankaikkisen liiton veri on luokkaa iankaikkinen. Jumala ajattelee vain näitä iankaikkisia, ne on jotain. Ja valuutassa, rahassa, on olemassa ajallista rahaa, mitä mekin pistimme ruhrikoppaan. On olemassa ajatonta Jumalan valuuttaa, joka kestää iankaiken. Ja Jeesus antaa tämmöttes ymmärtää, että jos olette ei-uskollisia tässä ajallisessa katoavassa valuutassa, kuka teille uskoo sitä, mikä teidän omaanne on? Sitä, joka kerran iankaikkisuudessa teidän on. Eli meidän tulee osoittautua uskolliseksi siinä, tässä väärässäkin mammonassa, että me joskus saisimme Jumalalta sitä oikeaakin, että meille uskottaisiin sitä. Ei voi ostaa Jumalalta pyhyyttä tai öljyä, niin kuin 10 neitsyttä, ei voi ostaa noin vaan öljyä, että tänne vaan Jumalalta öljyä astioihin. Sitä piti lähteä ostamaan myyjiltä. Ja siihen meni aikaa. Ja näillä 5 tyhmällä neitsyellä ei ne ollut kovin usein sitä tehnyt, koska heillä oli ihan uusi asia, että mistä sitä öljyä nyt saadaan. Niin toiset sanovat, että menkää myyjien luo ostamaan. Ja sitten ensimmäinen reaktio siinä oli, että lamppumme sammuvat, auttakaa te. Toiset lähimmäiset ihmiset meitä. Ei siinä ole sitä reaktiota, että Jumala auta meitä. Se paljastaa ihmisestä jotakin, mitä hän hätätilassa tekee. Jos hätätilassa ihminen huutaa Jumalaa avuksi, niin se on hyvä merkki. Näin teki esimerkiksi kuollessaan semmoinen henkilö kuin Simpson. Pisti kaiken voimansa siihen, että Herra, auta minua edes tämä yksi ainoa kerta. Kuollessaan Simpson turvautuu Jumalaan ja huutaa avuksi. Mutta mitä teki Saul vertailun vuoksi? Mitä tekee Saul kuollessaan? Heittäytyy itse miekkaan. Ei huuda Jumalaa avuksi yhdelläkään sanalla, koska on vieraantunut Jumalasta ja tullut Jumalan vihamieheksi. Ei ollut enää hänellä semmoista, ei osannut, ja se on järkyttävää. No, eli se Laodikean seurakunta, sen pitää tehdä parannusta. Sen on nyt tehtävä täyttää totta elämässään ja ajan kanssa antaa itsestään jotakin siihen
uskon harjoitukseen ja siihen keskittymiseen, että saisi Herralta kultaa, tätä oikeaa hengellistä kultaa, että sitten olisi Jumalan silmissä rikas. Ja rikas on Jumalan mielestä sellainen, kenellä on uskoa. Ja sitten kun se rikkaan miehen ja Lasaruksen vertaus on, niin sitä rikasta miestä Jeesus surkuttelee. Näin käy ihmisen, jolla on rikkaus täällä ajassa, maan päällä, mutta ei ole rikkautta Jumalan tykönä. Jos henkilöllä on rikkautta Jumalan tykönä, Lasaruksella oli. Mutta Lasaruksen elämästä emme muuten tiedä, että muuta kuin että hän sairasti ja eikä ketkään koirat hänelle sitten oli tovereita ja nuolivat hänen paiseitaan. Se tästä rahajutusta, onko varaa? No vielä mä voisin tuosta ahtaasta portista, että mikä uskovaa voi haitata? Miksi ei halua kaikki uskovaiset, miksi he jäävät, vaikka haluaisivat Jumalan valtakuntaa, niin eivät voi. Ahdas portti on ahdas portti, siitä mahtuu ihminen kenties vain yksin. Ja sitten on ihmisiä, jotka haluavat siitä jotain muuta viedä mukaan. Otetaan nyt vaikka semmoinen esimerkki, että joku haluaa pyörän. Että pyörällä pääsee helpommin siellä toisella puolella ja haluaa vaan sen pyörän siitä portista läpi. Ja sitten saattaa olla, me voimme kuvitella, että se ei millään mene siitä. Tai jos se menee, niin siihen menee paljon aikaa, että saa sen pujotettua sen pyörän siitä ahtaasta portista. No jos se suurella vaivalla meneekin se pyörä siitä ahtaasta portista ja sitten se henkilö, tämä on kuvittelua, ottaa sen pyörän ja jatkaa matkaa ahtaasta portista eteenpäin ja sitten sanotaan, että tie on kaita ja vaivalloinen. Oletetaan nyt, tämä on kuvittelua, että jos se on vuoristopolku, ja jos siellä on askelmia välillä ylös ja vaikeita mutkaisia paikkoja, joita mennään kävellenkin hitaasti, niin mitä hyötyä pyörästä siellä on? Se pyörä on mieluumminkin vastus kuin helpottaja. Ja voi olla, että se kaita tie on niin kaita, että siellä pyörällä ei lasketella mäkeä alas missään kohdassa. Niin se on pelkkä uskon elämän haitta. Se pyörä, jota väkisin halutaan roikottaa mukana. Jostain tämmöisestä voisi olla kyse. Tämä on vaan pohdinta. No sitten, jos mä otan nyt tuon sotilaallisen puolen, että kun tässä oli tämä vertaus, että kuningas lähtee taisteluun toista kuningasta vastaan. Sitten pitää istuutua harkitsemaan, pystyykö kohtaamaan. Toinen tulee puolet suuremmalla miesluvulla vastaan. Ja sitten, kun aikaa vielä on, niin kannattaa lähettää rauhanneuvottelijat. Ja nyt me ihmiskunta Jumalaan nähden on vihamielisessä suhteessa. Meidän ihmiskunnan ja Jumalan välissä on vihollisuus. Mutta Jumala ei ole omalta puoleltaan aktiivinen vihollisuuden ylläpitäjä. Jumala on aika rauhanomainen. Jumala on jättänyt rankaisematta meidän aikaisemmin tehdyt synnit, ja Jumala odottaa, että kaikki tulisivat parannukseen. Eli Jumala on pidättäytynyt vihollistoimista omalta puoleltaan, mutta vihollisuusasetelma meillä on Jumalan kanssa luontaisesti jokaisella ihmisellä. Ja sitten me luulemme pärjäävämme Jumalan kanssa, että minä olen tarpeeksi hurskas, minä olen hyvä. Ja sitten ajattelemme, että minä pärjään sotilaallisesti Jumalan kanssa. Niin katsotaan vähän, mitä mahdollisuuksia meillä on pärjätä sotilaallisesti. Kuinka vahva Jumala on puoleltansa? No, otetaan tästä tuommoinen. Herran sotajoukkoa on 10 000 × 10 000. Tämä sanotaan ilmestyskirjanta. Hänen palvelijoitaan, enkeleitä, sotajoukkoa, valtaistumen ympärillä on näin paljon. Ja 1 000 × 1 000. Tämmöinen sana taistuu Raamatussa 3 kertaa. Herran henkivartio ja sotilasjoukkoa on Herran ympärillä. 10 000 × 10 000.
ja 1000 × 1000. Eli siis mahdottoman paljon. Tuo 10 000 × 10 000, se on 100 miljoonaa enkeliä. Ja sitten kun siinä on tuo toinen, niin siinä annetaan ymmärtää, että sitä on kuitenkin, sitä on niin paljon, ettemme käsitäkään. Ja kummoista porukkaa se on, Herran sotajoukko. Yksi enkeli surmasi Hiskian aikana, kun Hiskia turvasi siihen Jumalaan, niin lähetettiin yksi enkeli yhdessä yössä surmasi 185 000 vaunumiestä. Yhden yön aikana, kun ne nukkuivat. Ne ei herännyt enää aamulla. Sitten enkeli surmasi, surman enkeli Egyptin yössä, kun esikoiset tapettiin, niin kaikki esikoiset yhdessä yössä, ja eikä ollut yhtään taloa, jossa ei olisi ollut kuollutta. Kuinka monta niitä mahdettiin surmata? Sitä voisi vain arvailla. Joku arvio on, että israelilaisia on siihen aikaan ollut Egyptissä 3-5 miljoonaa. Ja egyptiläisiä on ollut enemmän. Jos keskimääräinen lasten lukumäärä perheessä olisi nyt vaikka 2, mikä se Suomessakin mahtaa olla, se oli ennen 1,5, se keskimääräinen lapsiluku. Jos on isot perheet, niin sitten se prosentti on pienempi. Mutta se saattaa olla, että 1/4 tai 1/2 jopa kansasta hävisi. Eli siellä on aika paljon niitä uhreja ja paljon surua. Ja yksi ainoa enkeli ja yksi yö. Ja Herran sotajoukko on 100 miljoonaa. Kuka pystyy asettamaan? Ei Amerikan presidentti sotilaallisesti, ei pärjää. Ja kuka muu sitten voisi pärjää? Aivan mahdoton tilanne. Ja sitten totelkaa ruoskaa ja häntä, joka on sen määrännyt. Niin päästään nyt tähän. Mä päätän tähän, että mä nyt mietitään tota oikeudellista puolta. Onko varaa taistella oikeusjuttua Jumalaa vastaan? Luuletko selviävässä siis siitä, että oikeudessa sinulla on vastapuolena Jumalan sana tai Jeesus tai Jumala. Ja Jeesuksesta sanotaan, että hän on elävien ja kuolleiden tuomari. Sananlaskut 18:7 sanoo näin. Oikeudessa kukin on ensin itse on ensin oikeassa. Sitten tulee vastapuoli ja ottaa hänestä selon. Ja ihminen ja Jumala, niillä on se vihollisuus ja selvittämättömät asiat keskenään. Ja Jumala haluaa, että asiat selvitetään. Ja Jumala on tehnyt siihen valmistuksia. Mutta ihminen asennoituu hyvin monella tapaa tähän Jumalaan. Siinä syntiin lankemuskertomuksessa se näkyy jo, että Aatami ja Eeva menivät piiloon paratiisin puiden lehtien sekaan. Minä pelkäsin, minä olen alasti. Ja sitten kun häntä sieltä kysytään, niin ensimmäiseksi hän syyttää toista. Ei tunnusta rehellisesti, että minä tein väärin, vaan sitä joutuu kaivamaan sitä ihmisen synnin tunnustusta sieltä. No, naisel sanoi, että käärme petti minut ja minä söin, niin se on rehellisempi vastaus. Kun sinä joudut kohtaamaan nyt ja tulet oikeussaliin ja vastapuolella on Jumala tai Jumalan sana on siellä, niin on paljon näitä viisaita, niin kuin Jeesuksen aikanakin oli, näitä kirjanoppineita ja viisaita, jotka suhtautuivat Jeesukseen nuivasti ja eivätkä tajunneet, kuka Jeesus on. Ja sitten Jumalan sanaan hyvin paljon viisaat ihmiset suhtautuvat sillä tavalla, että se Jumalan sana laitetaan sinne tutkittavaksi sinne syytetyn tai kuulusteltavan aitioon. Ja sitten ihminen ottaa itsellensä sen aseman, että minä tutkin tätä Jumalan sanaa.
Ja sitten tutkitaan Jumalan sanaa, että tarkoittaako se tuota vai tarkoittaako se tuota. Ja sitten ollaan niin kuin itse ylempänä kuin se Jumalan sana, joka on tutkimuksen kohteena. Ja tällä asenteella se Jumalan sana kyllä on siellä syytetyn tai siellä tutkittavan tai kuulusteltavan aitiossa sillä hetkellä. Mutta kun aikaa kuluu, kun sanotaan, että Jumalan sana on tuomari myös. Siis Jumalan sana, se tulee sieltä tutkittavan paikalta, se tulee tarvittaessa pois ja istuu tuomarin istuimelle. Jumalan sana tulee sieltä aitiosta pois ja menee syyttäjän paikalle ja syyttää sitä tutkijaa tai sitä ihmistä. Eli ei pidä väheksyä Jumalan sanaa. Jumalan sanaa voi olla monessakin paikassa. Se ottaa minkä tahansa aseman itselleen näistä oikeusistuimen näistä paikoista. Semmoinen sananlasku 13:13, joka sanaa halveksii, joutuu sanan pantiksi. Ja sitten ihminen, jos ihminen asennoidut sanaan niin, että se sana on sinun syyttäjäsi, ja sinä olet sitä mieltä, että tuo syyttäjä syyttää minua epäreilusti, ja sinä itse syytät Jumalan sanaa tai Jumalaa, niin tilanne jää siihen, että se Jumalan sana on sinulle sitten syyttäjä. Ja niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan, jos sinä olet Jumalaa kohtaan periksi antamaton ja syyttävällä mielellä, niin Jumala on samanlainen sinua kohtaan. Eikä tilanne muutu siitä miksikään. Sinä joudut kohtaamaan maailman aikojen lopulla viimeisellä tuomiolla syyttävän Jumalan. Ja se ei ole kadehdittava tilanne. Aina jää toiseksi, jos Jumalan kanssa lähtee, Jumalan sana on suurempi kuin me. Ja se ihminen ei pääse mihinkään siitä, että ottaa syyttävän asenteen Jumalaa kohtiin. Että minä olen oikeassa ja tuo toinen väärässä. Sitten kun tämä kauas Jumalasta ajautunut ihminen tulee siihen tulokseen, että hän ei kykene kohtaamaan sotilaallisesti tai oikeudellisesti Jumalaa, niin sitten se voi tehdä sen, ja tulee tehdä sen, että se lähestyy tuomaria, tulee Jumalan tuomioistuimen eteen, niin kuin mekin olemme joskus tulleet. Me tulemme Jumalan tuomioistuimen eteen vapisevana ja tuomme ja pyydämme anteeksi, tunnustamme syyllisyytemme ja tulemme tuomarin eteen ja odotamme, että mikä tuomio tulee. Ja olemme pelkääviä, niin silloin tapahtuu tämä erikoinen ilmiö, että siitä tuomioistuimesta tulee armon istuin. Siellä ei tulekaan tuomio sinun kohdallesi, jos ajoissa olet liikkeelle ja Jeesukselle asiatsi tuot, niin Jeesus on asetettu armon istuimeksi. Sinä luulet kohtaavasi Jumalan vihan ja Jumalan tuomion, mutta sinä saatkin Jumalan armon. Tapahtuu päinvastoin kuin mitä sinä luulit. Mutta se armon armoa ei voi kokea ihminen, joka pysyy kaukana, ei tule Jumalaa lähelle. Piileskelee, väistää, karttaa, pakenee koko elämänsä aikana. Tämän elämän aikana meidän on tultava, kun me tulemme Jumalan tykö nyt asiat hoitamaan. Jumala pystyy armahtamaan meidät. Ja sitten tästä eteenpäin, kun olemme saaneet armahduksen Jumalalta, niin Jumalan sana ei olekaan meidän syyttäjä, vaan se on meidän puolustaja. Jopa viimeisellä tuomiolla asti ja kaikessa, mitä tapahtuu siitä tästä eteenpäin, Jumalan sana puolustaa meitä, niin kuin Jeesus puolustaa meitä omiansa. Eli Jumalan sana voi olla puolustusasianajaa. Ja yhä yhtä hyvin. Ihminen pelkää sitä, että tulla Jumalan tyköön. Mutta se on välttämätöntä. Ja siinä tapahtuu tämä ihmeellinen. Kun siis käyt sitä vaikeaa asiaa kohti, tunnustat syntisi, sinä koet armon. Joosefin
Ja Juudan kohtaaminen on yksi tämmöinen näytelmä, joka on Raamattuun laitettu, ja mä olen siitä puhunut, niin mä sitä muuta kuin mainitsen nyt. Eli Juuda saa itsestänsä sen irti, että hän menee ja kertoo korkea-arvoiselle Egyptin pääministerille, joka on Joosef siihen aikaan, että nyt tämä Benjaminin säkistä löytynyt maljakko, niin vaikka se on rikos, niin sitä ei nyt voi näin hoitaa, että Benjamin tänne jää vankiksi, minä jään. En minä voi mennä kotiin isän luo. Kun se selittää koko sen asian näin, niin hämmästyksekseen Juuda huomaa, että mitä tässä tapahtui lopulta. Se onkin Joosef. Ja tästä ei tullutkaan enää mitään asiaa. Hän saa, Juuda ja veljet saavat anteeksi Joosefilta sen kaiken pahan, mitä he on Joosefille tehneet. Ne luulivat saavansa muuta kohtelua, mutta he saavatkin anteeksiannon. Ja asiat perheessä tulee kuntoon. Ja siinä tapahtuu tämmöinen täyskäännös Jumalan ja ihmisen suhteessa. No, mä otan sen yhden esimerkin vielä, joka on aika erikoinen. Niin se on Elisan kovat lääkkeet Vanhassa testamentissa, ja siitä se on vähän vaikea selittää sitä, että tässäkin on jonkunnäköinen oikeusprosessi ja Jumalan lähestyminen. Se on siellä kuningasten kirjassa jossakin toisessa kuningasten kirjassa. Siellä on semmoinen kuin Aramin Samarian piiritys. Ja miksi tämä menee näin erikoisesti, tämä, niin mä taustatietoa annan nyt sen verran, että Elisa on asetettu Elian seuraajaksi profeetaksi. Ja ensiksi laitettiin Hasael Syyrian kuninkaaksi päälliköksi ja sitten Jehu Israelin kuninkaaksi. Jos Hasael ei onnistu semmoista surmaamaan Israelissa, joka täytyy surmata, niin sitten Jehu surmaa. Ja jos nämä kummatkaan ei surmaa, niin sitten Elisa surmaa. Elisa perkaa vääränlaista ajattelua ja väärää kehityskulkua pois Israelin pohjoisesta valtakunnasta, kansan keskuudesta. Ja Elisalla on todella kovat lääkkeet, millä kasvatetaan nyt tätä Israelin kansaa. Siellä on kuninkaana joku Ahabin sukulainen vielä vallassa, Samariassa. Ja sitten vähän väliä Elisa teki näin, että hän rukoili Jumalaa, että nälänhädän täytyy tulla. Eli ikäviä asioita Elisa rukoili. Ja sitten Elisa sanoi, että se nälänhätä tulee myös. Elisalla on niin kovat lääkkeet tälle kansalle, että kurjuutta ja nälkeä ja piiritystä, että ne etsisivät Jumalaa ja hiukan tuosta paatumuksestaan tekisivät parannusta. No siellä on Samarian piiritys luvussa 6, toinen kuningasten kirja. Ja siellä ahdistetaan Samariaa ja kerrotaan, että Aasinpää maksoi 80 hotellia ja kyyhkysen sonta 5 hopeillisekeliä. Ja tämä kyyhkysen sonta saattaa olla joku kasvi, jota syödään. Hyvin kallis aika ja ruoasta kova pula. Sitten siellä tapahtuu näin, että kuningas on pistänyt säkin päälle jo ja tapahtuu, voitte itse lukea sen, että joku nainen valittaa, että me söimme minun poikani, me kaksi naista, ja nyt meidän piti syödä tuon toisen naisen poika, mutta hän piilotti poikansa. Niin kuningas repäisee vaatteensa ja sitten kuningas viimein vihassaan sanoo, että Jumala rankaiskoon minua nyt ja vasta, jos Elisan Saafatin pojan pää on vielä paikoillaan tämän päivän jälkeen. Ja sitten Elisa istuu talossaan ja vanhimmat ovat hänen luonaan. Kuningas lähetti miehen edellään, mutta ennen kuin sanansaattaja tuli Elisan luo, Elisa sanoi vanhemmille, näettekö kuinka se murhamiehen poika on lähettänyt miehen hakkaamaan minulta pään poikki. Kun hän tulee, katsokaa, että suljette oven ja pidättelette häntä ovella. Eivätkö jo hänen herransakin askeleet kuulu hänen jäljessään? Elisan vielä puhuessa heidän kanssaan kuninkaan lähetti tuli hänen luokseen ja sanoi,
Tämä vitsaus tulee Herralta, miksi panisin enää toivoa Herraan? Elisa vastasi, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra, huomenna tähän aikaan maksaa Samarian portilla seamitta hienoja vehnäjauhoja sekelin ja 2 seamittaa ohria sekelin. Silloin vaunuupseeri, jonka käsivarresta kuningas otti tukea, vastasi Jumalan miehelle ja sanoi, vaikka Herra tekisi luukut taivaaseen, voisiko sellaista tapahtua? Elisa vastasi, sinä saat sen nähdä omin silmin, mutta syödä sinä et saa. Näin Elisa siis sanoo, että piiritys loppuu ja huokea aika on kohta ovella. Sitten miten se tapahtuu? Jos te jaksatte tämän nyt, niin tämä on se viimeinen asia. Mä yritän tämän selvittää. Aramilaiset on siis piirittänyt kaupunkia. Ja sitten kerrotaan näin. Mä luen sen tästä Raamatusta ihan näin suoraan, kun se on niin lyhyesti kerrottuna. Kaupunkin portin edustalla oleskeli 4 spitaalista miestä. He sanoivat toisilleen, mitä me tässä istumme ja odotamme kuolemaa? Jos päätämme mennä kaupunkiin, jossa on nälänhätä, me kuolemme. Jos jäämme tähän, me kuolemme. Tulkaa, siirtykäämme aramilaisten leiriin. Jos he jättävät meidät eloon, me jäämme eloon. Mutta jos he surmaavat meidät, me kuolemme. Iltahämärissä he nousivat mennäkseen aramilaisten leiriin, mutta kun he tulivat leirin laitaan, siellä ei ollutkaan ketään. Herra oli näet antanut aramilaisten sotajoukon kuulla sotavaunujen, hevosten ja suuren sotajoukon ääntä. Silloin aramilaiset olivat sanoneet toisille, nyt Israelin kuningas on palkannut heettiläisten kuninkaat ja Egyptin kuninkaat hyökkäämään meidän kimppumme. Siksi he olivat nousseet ja paenneet hämärissä, telttansa, hevosensa, aasinsa, leirinsä he olivat jättäneet niille sijoilleet ja paenneet henkensä edestä. Tultuaan leirin laitaan spitaaliset menivät erääseen telttaan, söivät ja joivat, ottivat sieltä hopeaa, kultaa ja vaatteita, menivät pois ja kätkivät ne. Sitten he tulivat takaisin, menivät toiseen telttaan. Ja ottivat sieltäkin saalista, menivät pois ja kätkivät myös sen. Mutta sitten he sanoivat toisilleen, emme tee oikein. Tämä päivä on hyvän sanoman päivä, jos olemme vaiti ja odotamme aamun valkenemiseen asti, me syyllistymme rikokseen. Tulkaa, menkäämme kertomaan tästä kuninkaan palatsiin. Sitten he menivät, kutsuivat kaupungin portinvartijat ja kertoivat heille, me menimme aramilaisten leiriin, mutta siellä ei ollut ketään. Ei kuulunut ihmisten ääntä, siellä oli vain hevosia ja aaseja kytkettynä ja teltat olivat paikoillaan. Portinvartijat huusivat ja ilmoittivat tämän kuninkaan palatsiin. Kuningas nousi yöllä ja sanoi palvelijoilleen, minäpä sanon teille, mitä aramilaiset aikovat tehdä. He tietävät meidän kärsivän nälkää ja ovat poistuneet leiristä ja piiloutuneet kedolle. He ajattelevat, että kun me lähdemme ulos kaupungista, he ottavat meidät elävinä kiinni ja pääsevät sisälle kaupunkiin. Mutta eräs hänen palvelijoistaan vastasi, ottakoot muutamat miehet 5 jäljellä olevista hevosista. Niiden käy muutenkin samoin kuin kaikelle Israelin joukolle, joka on jäljellä kaupungissa, ja samoin kuin on käynyt kaikelle Israelin joukolle, joka on jo tuhoutunut. Lähettäkäämme heidät matkaan, niin näemme. Niin ne ottivat 2 vaunut hevosineen, ja kuningas lähetti ne aramilaisten sotajoukon jälkeen, sanoen vaunusotureilta, menkää katsomaan. Ja he menivät aramilaisten jäljessä Jordanille asti ja näkivät, että koko tie oli täynnä vaatteita ja varusteita, joita aramilaiset olivat heittäneet pois hädissään. Miehet palasivat ja kertoivat kaiken kuninkaalle. Silloin kansa lähti ja ryösti aramilaisten leirin, ja niin seamitta hienoja vehnäjauhoja maksoi sekelin ja 2 seamitta ohria sekelin Herran sanan mukaan. Ja sitten vielä kerrotaan tämä, että se vaunusoturi, joka oli epäuskoisesti kommentoinut Elisan Herran sanaa, niin hänet tallattiin kuoliaksi portissa. Hän ei saanut syödä siitä, mutta hän näki sen. Tämä toteutui. Niin nyt tämä katkelma on tämmöinen erikoinen ja oikein Jumalan suuresta voimasta kertova. Mitä tässä tapahtui? Toivottomat pitaliset. Kun joka paikassa on kuolema,
jos jää tähän, kuolemme. Jos menemme israelilaisten kaupunkiin, me kuolemme. Jos menemme vihollisen leiriin, he saattavat jättää meidät henkiin. Jos eivät, niin sitten me kuolemme. Eli pieni mahdollisuus jäädä henkiin on, kun menee vihollisen leiriin. Kaikkialla muualla on varma kuolema. Ja tämä on mielenkiintoinen kysymyksen asettelu. Syntinen, joka on tässä, ilman Jumalan vapautusta, on samanlaisessa tilanteessa. Siinä synnissä hän kuolee. Ja jos hän menee jonnekin semmoiseen, missä ei mitään apua ole, niin kuin Israelissa ei ollut leipää yhtään, siellä kuollaan myös. Mutta jos menee vihollisen, ja mikä tämä vihollinen nyt sitten on? Totelkaa ruoskaa ja häntä, joka on sen määrännyt. Eli tämä piiritystilanne oli Elisan määräämä ja Jumalan määräämä rangaistus sille Samarialle. Miten minä suhtaudun siihen Jumalan rangaistukseen, jos minä käyn sitä kohti ja tunnustan, että se on oikein, niin se on sama kuin minä tulen tuomarin eteen ja tunnustan, että minä olen tehnyt väärin. He lähtevät tätä vihollista, joka on ruoskaksi annettu Israelille, he lähestyvät sitä, että jättäkää meidät henkiin, jos jätätte, niin hyvä on, jos ette jätä, niin hyvä on. He jättävät asiansa Jumalan ja vihollisen käsiin. Eli aivan niin kuin he lähestyisivät Jumalan tuomioistuinta. Ja sitten kun he menevät sinne, he huomaavat hämmästyksessä, kaikki ovat paenneet. Ja täällä ei ole mitään muuta kuin ryöstettävää, syötävää. Eli siinä on niin kuin tämmöinen, että he luulevat pienen mahdollisuuden tunnustamalla, että heillä ei ole muuta keinoa kuin antautua viholliselle, sen tunnustamalla ja liikkeelle lähtemällä he pelastuvat. Ja heidän kauttaan tuli sana sitten koko tälle kaupungille, että nyt on vihollinen lähtenyt. Tämä on tämmöinen niin kuin vertaus. Se on tämmöinen ihmeellinen asia. Eli se, mitä sinä et luule, se tapahtuukin, kun lähestyt Jumalaa. Lähestyt Jumalaa sinä toivottomassa tilassakin, niin sinä saat Jumalan armon. Ja jumalalliset voimat ovat sinun puolellasi. Tämmöinen oli tämä asia, minkä mä olin kerännyt tähän tänään. Niin, onko rukousaiheita? Tuletko myös tänne, niin rukoillaan tähän loppuun.